Tomi Tom! Kyllä, aivan. Tomi Tom on valmis ihka uuteen talviseen seikkailuun. Lunta joka puolella. Tosi kaunista. Taidanpa tietää, mitä niillä on nyt mielessään. Joo, lumileikkejä. Lumileikkejä, joo. Lumileikkejä lumessa. Oi, mukavaa. Söpöä. Oi, söpöä. Odotas hetkinen. Kuuletko tuon äänen? Koira! Se on koira! Naapurissa on uusi koira. Oi, naapuriin on muuttanut iso koira. Iso koira! Näkee! Mitähän tuo koira aikoo? Tomi Tom ja Hiironen ovat matkalla. Lumikissa! Lumiukko! Mitä naapurin koira täällä tekee? Voi, ehkä voisi leikkiä jotain muuta yhdessä. Kissat, varokaa! Kuka voisi pelastaa Tomi Tomin ja Hiirosen? Tule mukaan seikkailuun, Tomi Tomin uusi ystävä. Tiedäthän, Tomi Tomin elokuvan mukana saa tanssia, laulaa ja hihkua. Nähdään pian.